No niin, minä olen aina sanonut, että minä en mainstreamia rupea kuuntelemaan. Ja nyt sanon, että anime Animals as Leanders on sellainen bändi, jonka musiikkia en oikeastaan ikinä ole millään tavalla niin kuin ymmärtänyt, sanotaanko niin. Todella, nyt puhutaan semmoisesta jo semmoisesta, miten sen nyt sanoisi, genrejä mullistava instrumentaali trio, julkaissut odotetun uuden albumin tietenkin, julkaissut uuden albumin, ja albumissa vuoden 2016 kriitikoiden ylistämän The Madness of the Manin jälkeen julkaistaan 25. maaliskuuta, julkaistiin Sumer Recordsilla heidän ensimmäinen uuden albuminsa 6 vuoteen, jossa on biisit, esimerkiksi singlenä jo tullut The Problem of Outer Minds ja sekä tämmöisiä niin kuin tämän päivän ilmoitus. Mutta minä nyt menen siihen, että mitä niin kuin tämä bändi on niin kuin saavuttanut niin kuin minulle. Itse asiassa ei mitään. Tässä on tämä lista tästä levyistä. Parensian tracking list tästä uudesta levystä, niin Config of Cartography, Monot Myt, Red Missy, Kestal Ger La Fall, Ashal, The Problem of Their Minds, ja Troke and Prayers, ja Microaggression ja Gordian Knight. Niin nyt täytyy kyllä sanoa, että tämän musiikin, siis tämä bändihan sekoittelee genrejä ja tekee vaikka mitä sun outoja juttuja. Ja kuuntelin tämän levyn mielenkiinnolla. Yhdistää tarinoiden kertomme instrumentaalimuusikkojahan nämä on. Animals as Leanders on perinteisen rockin hylännyt ja säännöt ja rajoitukset on alusta alkaen niillä on ollut, että ne rikkoo niitä. Ja laajentavilla 8-kielisillä kitaralla, täydellisillä syntiköillä ja jyskyttävällä peruskriivisillä groovilla varustetun trion virtuoosi jats ja tämmöistä muuta tiluttelua. Minä sanon näitä tiluttelijaa. Annamelis aloitti soolon kitaristin ja kumppanuus on klassisesti koulutetun kitaristin ja Ethan Frayensin ja Berkleyn koulutetun rumpaliin ja Matt Karskan kanssa ja rakentus yhteisellä rakkauden kaikkien fuusion tekniseen death metalliin. Tekninen death metalli, Meshuakkia esimerkiksi ja tämmöistä. Mutta niin kuin, ja proge metalli ja kaikkia sun helvettiä. Mutta niin kuin itse tästä bändistä, mitä nyt on niin kuin yritin kuunnella, niin esimerkiksi kun tästä nyt on niin kuin tietysti tämä on oman genrensä ja ihmisten tämä niin kuin Weightless of heidän albuminsa Weightless vuoden 2011 parhaiden albumien joukkoon. The Joan of Motion pääsi Billboardin 200-listalla sijalle 2014. Ja The Madness of Many nousi Top List 20-listalle vuonna 2016. Nyt vuosikymmenen heidän urallaan nopea katsausbändi, jonka kanssa niin kuin jatkuva monipuolisen houkutteleva musiikki, mutta joka niin kuin sisältää tyyliä Kornin, Deftones, Mesuokki, Underthroat, Terastekrekki, Sirkra, Sarfais ja monet muut tämmöiset, Linkin Parkit, Avenged Sevenfoldit, Slipknotit. Animals Leanders tarjoaa muutakin kuin semmoista klinikkavalmista musiikkia, mutta perehtyttävää. Mutta nyt täytyy sanoa, että meikäläisellä on tämä niin fuusio jatsi hömpömpömpömpöä. Niin.
Joo, niin, mikä ei pussi. Niin tämä on niin kuin, sanotaan, että tämä on varmasti joidenkin mielestä hienoa ja mahtavaa musiikkia, mutta minulle tämä musiikki on vain aivan täysin hebreaa. En ymmärrä tätä, enkä voi sanoa, että tämä on, voin sanoa, että tämä on todella laadukasta ja musiikillisesti nämä jätkät osaa soittaa, mutta tämä musiikki on niin, niin kaukana minun omasta musiikkimaailma, musiikkimakunystyröistäni, että minä en tästä minä en pysty tälle antamaan mitään. Niin kuin oikeat arvostelijat antaisivat tälle niin kuin vaikka 5/5 tai 4/5. Ei, koska tämä ei ole minun musiikkia. Tämä on niiden musiikkia, jotka tämmöistä fuusiojatsi tsiba-tsaba-tsabalaa ymmärtää. Niin Animal as Leanders saa minulta 3/5, koska tämä ei ole minun hienoa musiikkia kyllä, mutta minä en tällaista ymmärrä, niin siksi minä en myöskään tästä voi antaa sitten 4/5 tai 5/5, koska minä en, ilmeisesti minä olen sen verran juntti, että minä en ymmärrä tämmöisen hienon ja mahtavan taiteellisen musiikin perään, mutta minä vaan sanon näin, niin näin, no, 3/5, Animal as Leanders, näin se on ja pysyy.